Okei, moikka kaikki. Tänäänkin avataan FIFA-kortteja, jalkapallokortteja, mutta tällä kertaa ei vaan yhtä, vaan 4 korttia. Ja täällä on mukana myös Alina, eli Alkku. Käykää katsoa tämän videon jälkeen sitten minun kanavalta. Joo. Myös samat. Me otetaan molemmat 4 korttipakkaa. Sulla on muuten vain yksi Haaland. Mulla on... Haluatko vaihtaa niin kuin näin, että meillä molemmilla olisi saman verran? Niin joo. Joo, näin. Meitä tuossa tulee nyt joku Messi tai joku tyyli. Niin. No niin. Lähdetään availemaan. Otetaan vaikka ikäksi tämmönen. Avataan se. Avataan tämä. Onko sulla tilaa muuta puhelimessa? Pystyt sä kuvaamaan näin? Pystyn. Hyvä. Me ollaan poisteltu vähän kuvia. Tuonne, ei poisteltu, vaan siirretty tietokoneen. Niin, mutta kannattaako ottaa noin viimeiset kortit tuolta pois alemmaksi? Niin muuten, koska... Ota 4 korttia, koska mistä tietää, jos siitä on 4 special korttia. Ota aina 4. Otetaan aina 4 alemmas, koska viimeksi... Tai avataanko vaan näin, toisinpäin? Siitä sitten paljastuu, mikä ei, tulee. Me pystytään arvailemaan. Ei paljastu. Mutta katsopa, jos me nyt käännetään, niin me... Me tehdään vaan näin, käännetään näin ja sitten näin ottaa. Tähän, mä teen silleensä ainakin itse. Mä teen silleen, että mä laitan 4 korttia. Vai 1, 2, kukaanpa tästä pystyy? Noin. Nyt mulla on 4 tuolla alhaalla. Just noin tarkoitin. Niin tästä. Hyvä. Sitten ekana voin katsoa maa, mikä maa tulee. Käännetään oikein päin tuolla, niin voin katsoa, mikä maa tulee ekana, niin voi arvella vähän. Mä en tiedä, mikä maa toi on, mutta... Katsotaan. Sitten käännetään tällainen. Tuommoinen. Hei, mulla on toi! Guide. Koska mun mielestä on toi. Kiva. Tuommoinen. Palkopaita. Hei, toi on Ronaldon joukkueesta. Tämmönen? Mitä? Ei. Katsotko, hei, tässä on mun kortti, tossa on sun kortti. Joo. Tämmönen sinipaita. Mä katsot, se on Messi. Mä en katso. Mä katsot, että tää oli. Se oli ihan eri. Hei, pistä tonne sun kortit. Mitä? Miks tää on tässä? Hei, onks tää näin? Ei. Mut miks tää on tässä? En mä vielä siellä lopussa. Hei, kato! Täällä oli välissä joku tämmönen erikois. Mitä? Hei! Mitä? Mitä? Eri? Mitä huutoo? Hei, kato! Se on samalla niinku tää. Sä sain ton. Mä sain ton. Jee! Niin kuitenkin. No, tämmönen. Tää on Laita tänne päin niitä, koska tässä tuu. Tää on spesiaa. Tai siis tämmönen tommonen. Vaikka mä pistin kyllä ne kaikki tänne. No, ihan sama. Tääkin on. Halo. Tämmönen. Hei, sulla on toi. Tai mulla. Jommalkupi. Mulla on tommonen, mut erilainen. Tämmönen. Aika siisti. Tuossa on ihan hirveen näitä rikoskortteja. Ei on. Taas. Tämmönen. Aika siisti. Mulla on jo 4! Nyt kun tulee normaaleja. Nyt on mulle. Tulee normaaleja. Mhm. Okei. Okay. Sä sait tollasen! FCP:n! Mä tykkään kiva. FC Proto. Tämmönen. Mä niin pysyn tänne. Joo, tämä saa tähän. Ja tommoinen. Katsotaanko tässä 12? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okei, vielä 3 korttipakkaa lisää. Okei. Mä tain tehdä erilaisia niinku eri videoita. Tiedätkö? Mä vaan yhdessä videossa 2 korttipakkaa. Käykö? Joo. Joo, mä teen silleen sen. Joo. Ja avaat noin kaikki kuitenkin videolta. Joo. Niin. Okei. Mä avaan tämmösen, jos on Haaland. Tässä kuva jossa. Mä avaan vuorotellen näitä. Nyt katsotaan, tuleeko Haaland? Koodia haltuun. Mä näytän eka kameralle ja sitten. Sitten 4. Hä? 4 korttia taas. 2, 3, 4. Me ei tiedä miten näitä pitäis, mutta... Tommonen. Aika siisti. Tää tulee olla ihan sairaana. Mulla on tää. Ei oo! Toi on Ronaldin joukku. Ronaldo Madrid. Niin tämmönen. Aika siisti. Siisti. Tämmönen. Jännittävää. Mun pikkuveli, eli Elios, niin on varmaan näkynyt mun kanavalla jo. Mutta, hei, sä sait Moken. Niin, tällä on Moken. Niin, ja niin se sai Messin. Niin mä ehkä vaihdasin kaa. Tämmönen. Aika siisti. Ui, katso, nyt on kultainen. Tämmönen. Mä pistän erikoiskortit eriin. Tää on vähän tämmönen. Erilainen. Mä laitan erikoiskortit tänne riviin ja tänne normikortit. Tämmönen. Aika siisti. Ei ole vielä tullut mitään niinku semmoista, mitä tunnettaisiin. Tai siis yleensä semmoista niinku kunnon tunnetta. Niin. Tämmönen. Toi on joukkueesta. Tämmönen. Joo. Tää pitää jätä koripallo. Tämmönen. Aika siisti. Ja
tuommoinen. No, aika siistiä oli. Mulla tulee vielä toinen video näistä, kun mä availen näitä, mutta tässä näin oli ensimmäinen. Ja sitten seuraavassa videossa mä avaan toiset kaksi pakkaa. Mut niin, moikka!